yksin ja sitten pääset lähtemään sieltä tai häviämään tai karkaamaan. Ja samoin on, että sitten kun jos tällä avustajalla on tauko, että hän syö tai käy vessassa tai jotain, niin sitten siinä on joku toinen ihminen, joka on Iisakin kanssa ja valvoo, että ei pääse karkaamaan, koska Iisakki on niin nopea siinä, että jos hän kääntyy ja keksiikin jonkun jutun, niin sitten kukaan ei tiedä, missä on. Ja samoin nämä kaikki vessa-asiat ja muut jutut, niin siinä on sitten aina se ihminen niin mukana valvomassa, että miten se sujuu parhaiten. Tämä henkilö, mikä tuossa ulkona oli, mä oon nähnyt häntä monta kertaa siellä linjalla, sen hän varmaan on semmoinen auttaja. Joo, hän kuljettaa tuota postia niin kuin, eri niin kuin näiden toimipisteiden välillä. Että hän käy siellä meidän toimistolla ja sitten asuntoloihin, että kiertää niin kuin sellaisen postilenkin, että tälleen kesäaikaan ja niin kuin pyörällä. Ja sitten kun on toi talviaika, niin sitten tuolla bussilla kulkee niin kuin ne matkat. Sen 3 kertaa viikossa hän tekee sen postilenkin ja kulkee. Miksei saa suihkuttaa pippilää pistolla, jos se on ihan kumman valtavaa vettä? Ei kannata kokeilla valtavaa pippiliä päälle. Kotiin, jos sä me ei pääse vessaan ja sä saat tehdä mitä sä haluat. Palaaks pippeliä, jos se on valtavaa kummaa vettä? Ei kannata polttavaa kummaa. Ei sitä kannata polttaa, se sattuu. Ja kotona vessassa voi tehdä mitä haluaa. Mutta sitten täällä opistolla ja täällä ei voi tehdä. Siellä käydään vaan pissalla tai kakalla ja sitten tullaan pois.